Potilas eilen kaatunut ja lyönyt vasemman päänsä. Tullut tunne, että pää puolittunut ja lopettanut lääkityksen. Potilas on auton kuljettaja, muutoin terve. Tulosyy. Kaatunut. Oikea nilkka humalassa. Oikea kylki tippunut hevosen selästä maahan. Yleistila hyvä. Tällä hetkellä vainaa. Potilas on parantunut hoidosta huolimatta. Otetaan valokopio potilaasta ja annetaan mukaan. Tämä on sanelu 1, 2, 3. Tämä on sanelu 1, 2, 3. Sanelu jatkuu. Potilas juonut 2 pulloa kirkasta puoleen mieheen. Potilas lopetetaan kortisoniannoksella muutaman päivän päästä. Oikean korvan käyttö ei ole vasemmalla puolella suositeltavaa. Potilas on voinut puhua normaaliin tapaan oikealla korvalla.